Olen ollut useammissa harjoituksissa jo mukana ja täällä on ollut hirveän hyvä olla mukana ja uusia kokemuksia ja koen tärkeäksi vapaaehtoisen maanpuolustustyön. Nämä on tosi hienoja hetkiä ja tavata nuoria ihmisiä sitten kun näkee vielä näitä esiintyjiä näissä konserteissa, niin se on ihan huikeeta nähdä. Tämä on hieno harrastus, tämä on edullinen. Täällä varustetaan suojavaatteisiin meidät siviilit ja täällä on uusia kokemuksia, täällä tulee uusia tuttavuuksia ja tämä on ollut todella antoisaa. No, mä olen ensimmäisellä MPK-kurssilla ollut vuonna 2003. Pikkuhiljaa se on vaan sitten niin kuin kiihtynyt se tahti, että nyt olen 2 kertaa vuodessa vähintään näissä puolustusvoimien varusmiessoittokunnankin harjoituksissa ollut tilaisuus olla mukana. No, aina on tietysti uusi saapumiserä, niin kuin nyt tullut, niin on uusia ihmisiä ja sitten myös henkilökunnassa on aina pieniä muutoksia, että tulee taas uusia tuttavuuksia täällä. Jotenkin kun sai sitä sanaa kiirimään, että minkälainen harrastus tämä on ja täällä on mahdollisuuksia myös meille siviilinaisillekin tehtäviin.